Jes, jatketaan vielä Pinterestin parissa sen verran, että tutkellaan sitä, miten täällä erilaisia käyttäjiä seurataan tai käyttäjien yksittäisiä tauluja seurataan. Ja sitten vähän tota, että miten nuo kategoriat löytyy ja mistä sitten ne seurattavat löytyy. <coughs> Suunnilleen tämmöiset pikasti käydään läpi. Eli Pinterest.com on se osa, mistä tämä Pinterest virtuaalisten leikekirjojen rakentelu puuha löytyy. Ja tämä näkymä tällä hetkellä tässä on. Oikeastaan se, miten jos lähdetään siitä liikenteestä, pitäisi löytää jotain mielenkiintoista sisältöä. Käyttäisi ehkä itse haku, hakutoimintoja, jopa Googlea ja sitten tätä tallentamiseen. Mutta jos etsii tästä Pinterestistä itsestään, niin täältä löytyy hakeminen. Ja tuota, voi sitten täältä hakea niitä tietoja, mitä haluaa vielä löytää. Yksi tapa löytää semmoista Satunnaista sisältöä on käyttää sitten tässä vieressä olevaa painiketta. Ja täältä avautuu sitten nämä erinäköiset kategoriat, jotka on listattu tänne sitten, että mitkä liittyy mihinkin aihealueeseen. Ja käytän tässä tutorialissa esimerkkinä nyt tämmöistä kohtaa kuin matkailu. Ja tähän aukeaa tämmöinen sivu kuin pinterest.com kautta all kautta travel, eli matkailuaiheisia pinnauksia. Ja oikeastaan aikajärjestyksessä, eli uusimmat ylimpänä, ja sitten sitä mukaan, mitä tätä rullailee, niin täältä löytyy sitten näitä jatkuvasti lisää vanhempia myöskin. Alareunasta pääsee takaisin ylös, jolloin sitten on taas tässä alussa. Mutta tota, mitenkä tässä nyt tähän on visuaalisesti, tässä näkyy kuvia, ja jos nämä on mielenkiintoisia, niin voi klikata tästä auki. Ja tästä löytyy sitten lisätietoja esimerkiksi tästä kuvasta. Ja kuvasta klikkaamalla avautuu se sivu, johon tämä tällä kuvalla sitten viitataan tässä tapauksessa, missä tämmöinen blokkerin blogi, jos tämä aihe alue kiinnostaisi. Jos tämä on mielenkiintoinen sisältö, niin jokaiseen näihin Pinterestissä oleviin kuvakkeisiin löytyy myös tämä pinit, eli sä voit pinnata itsellesi myöskin tämän sisällön, jonka tämä kyseinen käyttäjä on sitten jakanut. Klikkasin tuosta ohi ja palaudun tälle etusivulle. Aina kun on tämmöinen pinnaus tässä, niin alarinasta löytyy sitten käyttäjänimi ja sitten myöskin se taulun nimi, mistä tuota tämä kyseinen taulu kertoo. Jos klikataan tästä käyttäjästä, niin näkyy sitten tämä taulu ensinnäkin, missä tämä on, ja täältä löytyy sitten se käyttäjä, kuka tämän on julkaissut. Ja jos tämä tyyppi vaikuttaa mielenkiintoiselta, hänellä on hienoja sisältöjä, mitä on, niin sä voit ruveta seuraamaan häntä, sillä tavalla tästä löytyy tämä seuraa kaikkia painike, tai vastaavasti, jos sinua kiinnostaa vaikka tämä taulu, jossa on 681 pinnausta, ja otsikko on Style, niin tästä löytyy painike nimeltään Seuraa jolloin tämän kyseisen taulun sisällöt rupeavat näkymään sitten sulla tuossa etusivulla. Yksinkertaisuudessaan toimii suunnilleen tällä tavalla. Eli sitä kautta löytyy sitä sisältöä. Ja aina kun löytyy mielenkiintoista sisältöä, niin sen taustalla yleensä on mielenkiintoinen käyttäjä, joka on pinnannut sen mielenkiintoisen sisällön. Ja jos koet että tällä ihmisellä on sinulle enemmänkin annettavaa, niin siitä löytyy sitten se sosiaalisen median perimmäinen funktio, eli olemme päässeet niin sanotusti tiedon valtaväylälle. Ja kun sulla on paljon mielenkiintoisia persoonia, mielenkiintoisia ihmisiä, jotka jakavat mielenkiintoista sisältöä täällä Pinterestistä, Pinterestissä, niin sinulla rakentuu niin sanotusti aare-aitta se itsestään sitten rakentuu. Alku on totta kai semmoista, semmoista, aikaa, että siinä pitää käyttää paljonkin aikaa, että sä löydät sieltä ne mielenkiintoiset persoonat ja mielenkiintoiset ihmiset. Sitten kaikki on vaan niin kuin voiton puolella. No sitten katsotaan vielä tähän loppuun, että miten se miten ne omat seurattavat. Aina jossain vaiheessa tulee sellainen tilanne, että oot ruvennut seuraamaan jotain semmoista taulua, mistä nyt et enää kuitenkaan kolmen vuoden päästä tai kolmen kuukauden päästä ole kiinnostunut, elämäntilanteet vaihtuu ja mielenkiintoiset kohteet myös niin sä pääset noihin omaan seuraajiisi käsiksi oman profiilisi kautta, eli täällä oikeassa yläreunassa lukee sinun nimi, ja täällä alapuolella on profiili- ja pin-lisäykset, ja sulla avautuu tähän tämä oma profiili, ja täällähän näkyy sun henkilökohtaiset tiedot, kahdeksan taulua, miten monta pin lisästä, kuinka monta tykkäystä, vastaavasti kuinka moni seuraa sinua ja mitä ketä sinä seurat löytyy tämän painikkeen alla. Eli tässä lukee mulla on tällä hetkellä 13 seurattavaa. Lukemat kertovat sen, että itse en ole maailman ahkerin Pinterestin käyttäjä, mutta silloin tällöin aina että tätäkin tulee sitten sivuttua. Tiedän, että semmoiset, jotka työskentelevät alalla, joka on visuaalinen tai jotenkin globaali, niin Pinterestistä saa kyllä paljon irti. Tai jos harrastaa jotain semmoista aluetta, kun vaikka matkailua tai askartelua tai tämmöistä, niin varmasti löytyy paljon. Eli tämän linkin alta löytyy ne omat seurattavat ja täältä voi sitten lopettaa myöskin ne seuraamiset, jolloin pääsee vaikuttamaan siihen, Sisältöön, mikä näkyy täällä Pinterestin etusivulla. Ei tämä enempää tästä aiheesta. Mukavaa päivänjatkoa teille!